On ensimmäistä 14 jäljellä. Kovinkaan monta minuuttia, välttämättä lisäaikaa tulee sitä. Edelleen siis pitkä liuhta IFK:lla ennen kaikkea poissaolijoita. Loukkaantuneiden kirjoissa Eriksson, Carlos, Antti Ulmanen, Ober Malolo. Ja sitten lähtee Kymäille ennättänyt Koker. Tulee hyvällä askeluksella keskustaan. Ahadi lähtee tyhjään tilaan. Sinne pallo myöskin pelataan. Ahadi vastaan Clinton Antwi. Antwin jalat kuitenkin riittävät. Hyvin tasainen avausjakso takana. Näin Koker kokeilee. Koker lähtee kokeilemaan. Kaudella 2020, kun veti ensimmäisen täyden kautensa, niin ikä oli 24 vuotta. Eli siinä taitaa olla. Aastamose ei löydä vielä. Pallas tiputtaa Mustafa. Sitten Haedi menee siellä jälleen linjan takana. Ja porukka täytyy tarkkaan. Viime kaudella Japs ennen kaikkea kotipeleissään Järvenpään Wembleyllä viljeli. Ja nyt ehkä sitten enemmän lyhyt syöttö pelaamista on Aholan tulon myötä. Sinne on noussut keskustaan laidalta. Vasen laitapakki Matias Hänninen. Koker, Holopainen ja Bantsa ovat vastassa. Hyvin perusteella näytti, että pallo olisi saattanut Hännisen käteen osua, mutta välittömästi erotuomari Joona Manninen levitti kätensä. Eiköhän tästäkin Penninkangas tulee hyvin vastaan. Ensimmäinen kosketus on aika ylös, mutta ei jotenkin nyt vain löydä niitä oikeita syöttöjä, jotta PK pääsisi ihan oikeille maalipaikoille. Koker. Ja sitten Vuohtoniemelle sattuu virhe ja sitten lähtee Asodo. Asodo! IFK-penkillä toinen veskari on Sam Jamme, kenttäpelaajat Nikolas Saira, Julius Järvinen ja Kukallakselle. Koker hakee ristipalloa kohti oikeata laitaa, se putoaa siihen Ahadin eteen. Ahadi ja laidassa on vastassa Jimmelle. Aika rauhassa on Tiainen saanut varsinkin tässä avausjaksolla omalla maalillaan olla. Koker, hyvät liikkeet pallon kanssa, levitys tyhjään tilaan laidalle. Pallas. Vielä ainakin kertaalleen IFK tulee. 45 minuuttia on pelattuna, lisäaikaa mennään. Lisäajan pituutta voimme jälleen vain arvailla, kun neljättä erotuomaria sitä ole näyttämässä. Koker kokeilee Kouko! Hyvin tämän hoitaa Taavi Arminen, joka siellä nyt Japs-puolustuksen kapelimestarina ainakin elekielestä päätellen toimii. Koker kulmalipulla, äärillä vastassa. Koker pääsee keskittämään lupavan Jäpsiä vastaan, mutta siitä huolimatta se yllätti täysin 19-vuotiaan Luka Nokelaisen. Ja myös selostaja Bolta. Täynnä ja HFK:n kannattajia löytyy tuolla pienen nyppylän päällä puolestaan iso kasa. Ja he varmasti tulevat pitämään. Pelaa siihen keskelle ja sitten ne lähtee puolestaan Kokerin. Ja on tehnyt Aapo Hyppönen, 2 Antti Ulmanen ja 1 osuman teki EPS vastaan Nikolas. Sieltä Mustafa ja roikottaa saa hyvällä. Pitkällä Vänttinen poimii tämän. Sen jälkeen Koker saa lähetettyä tilanteessa Sairan vauhtiin. Vaikka ikää tosiaan on vasta 21 vuotta. Täytti 21 tuossa 18 päivä. Jälleen keskustaa Koker. Järvinen. Ensimmäinen kausi hänelläkin IFK-paidassa. Hänninen. Hänellä puolestaan 12. Kokerin nostoboksiin sisään. Ulmanen kääntää kohti maalia. Tästä peli poikki. Koker saa pelattua pallon hyvin vasempaan laitaan. Tiki